Daiwa Tatula SVTV 70. Pikku heittohyrrä esimerkiksi meidän jigikalastukseen. Aktiivisen harrastajan erinomainen valinta semmoiseen käyttöön. Sisältää meidän SV-puolan, eli stressless and versatile sanoista tulee stressitön ja monipuolinen. Eli kevyt puola varustettuna edistyksellisellä heittojarrusysteemillä, se on, voi sanoa, että heittosolmu vapaa, oikein säädettynä. Muita ominaisuuksia tässä kelassa, niin uusi Hyperdrive-koneiston suunnittelu tarkoittaa, että on tämä rattaisto, pinjoni-akselin tuenta ja erilaisia pieniä yksityiskohtia tuolla koneistossa paranneltu niin, että tämä on alkuperäisestä niin parantunut noin 60% tuo koneiston kesto. Lisäksi tässä on Teving siimanohjain, joka mahdollistaa siiman läpijuoksemisen huomattavasti pienemmällä kitkalla kuin pienemmästä aukosta.